Joo, mä oon Pekka Heikkilä, luonnonsuojelupäällikkö Metsähallituksen rannikon luontopalveluista. Ollaan Itäisen Suomenlahden kansallispuistossa ja täällä Ulkotammion saaressa, Haminan ulkosaaristoa. Joo, ja tänä vuonna siis Itäisen Suomenlahden kansallispuisto juhlii 40-vuotista taivaltaa. Puisto perustettiin siis 82 ja on itse asiassa vanhin meidän 5 merikansallispuistosta. 40 vuotta on lyhyt aika, kun katsoo näitä puita ja kaikkea muuta historiaa, mitä meillä täällä näkyy, mutta kyllä 40 vuodessa täälläkin on tapahtunut paljon muutoksia. Muun muassa tämä lahopuun määrä on noussut aika kovasti sen takia, että tänne on nyt sen 40 vuoden aikana tuotu veneilijöille polttopuita, ja se tarkoittaa sitä, että ei enää 80-luvun alussakaan tarvinnut enää tältä maastosta sitä polttopuuta ottaa. Eli 40 vuottakin alkaa luonnossa kyllä sitten näkymään. Joo, nythän eletään elokuun loppua, eli täällä on todella hiljaista, tietysti tuulinen päivä vielä, että kuuluu lähinnä tuulen huminaa ja minun koiran pientä vinkumista, kun ei malttaisi olla paikallaan, mutta keväällä kun ollaan tässä samassa paikassa, niin täällä on kyllä mieletön tämä lintumaailma, mikä täällä pitää ääntää, että on tietysti tavallisempaa ulkosaariston lajistoa, sitten on näiden rehevien lehtojen lajia, mustapääkerttua, kultarintaa, kaikkia muuta tällaista, ja sitten tietysti pikkusiappo, idänuunilintu, tällaisia mukavia laulajia, mitä on mukava täällä tavata, tässäkin saaressa. Molempia saattaa kuulla useampia toukokuisella retkellä täällä. Ulkotammion suojeluhistoriahan ulottuu jo 100 vuoden taakse, eli silloin vehkalahtelainen kasvitieteilijä Väinö Kruun teki esityksen tämän ja lähisaarten suojelemiseksi, ja näin tapahtuikin. Eli tämä on itse asiassa suojeltu 100 vuotta sitten, mutta sitä rauhaa ei kauan kestänyt, koska sitten tuli 30-luvun loppu ja 40-luvun alku, ja 40-luvun alussa, kun raja oli siirtynyt, niin ennen jatkosotaa tämä Ulkotammio päätettiin linnoittaa, ja se mylläsi tämän saaren luonnon aivan täysin. Täällä tehtiin valtavia louhintaurakoita ja tienrakennusta, tuliasemien rakennuksia, tykkiasemien rakennuksia, raivausta. Se oli totaalinen myllerys, mutta linnake jouduttiin purkamaan heti jatkosodan jälkeen valvontakomission käskystä, ja sen jälkeen luonto on ottanut vallan, ja tänä päivänä, jos tänne tulee tutustumaan, niin voi huomata, että 80 vuodessa kyllä luonto valtaosan jäljistä on peittänyt, että kivijalkoja saa etsiä oikein niin kuin jo urakalla, että tunneli ja tällaiset keskeiset näkyvyydet totta kai löytyy, mutta luonnon ylivalta tulee hyvin näkyviin jo tällä ajalla. Olemme siis tuon meidän tunnelin lähellä, eli täällä on tällainen läpiasti tunneli tehty jatkosodan tarpeisiin. Sitäkään ei ehditty käyttää, mutta se jää meidän ihasteltavaksi sitten tänne. Että se on noin 70-80 metriä pitkä tällainen L-kirjaimen muotoinen tunneli, mikä on noin 5 metriä korkea ja yli 5 metriä leveä. Että upea kokemus, ja se on se, minkä kävijät täältä aina muistaa. Ja itselläkin ensimmäinen muisto Suomenlahdelta on Ulkotammion tunneli joskus 5-vuotiaana nassikkana, että se jää kyllä mieleen. Että upea käyntikohde.